Yle Areena. Mä oon Nelli Kenttä ja tämän ohjelman nimi on Nelli Kenttäsydän Rock. Mun vieraiksi tällä viikolla Yle X:lle saapui Blind Channelin Joel ja Niko. Blind Channelillähän menee tosi lujaa. On tullut tänä vuonna uusia biisejä. Ne soi ahkerasti radioissa ympäri maailmaa. He ovat taas lähdössä kiertueelle Amerikkaan. Ja yhtye julkaisi just uransa toistaiseksi suurimman keikan, mikä keväällä tapahtuu Nokia-areenalla Tampereella. Ja ylipäätään maailman vallatus, mistä he ovat paljon puhuneet, on hyvää vauhtia käynnissä. Me puhuttiin Joelin ja Nikon kanssa fanityttöjen vähättelystä, poikabändistatuksesta, rahasta, epävarmuuksista, rokkipoliiseista ja menestymisen paineista. Nelli Kenttä, Sydän Rock. Kuuluu sulle. Teidän toi viimeisin biisi, Dead Zone, te olette sanonut siitä, että siinä biisissä kiteytyy semmoinen absoluuttinen epävarmuus, jota varmasti moni kokee jokapäiväisessä elämässään. Mistä te, Joel ja Niko, olette epävarmoja? No eihän sitä nyt voi valehdella silleen vastaan, että kyllähän se, jos sä tuommoista teet, että sä haluat esim. Bändin kanssa breikkaa maailmalla ja oot about ainut suomalainen bändi tällä hetkellä, joka soi radiossa niinku 10 kanavilla ympäri niinku Eurooppaa ja Jenkkejä ja annat kaikkes niinku sille, että se missio toteutuu, niin onhan se nyt selvä, että kyllähän se nyt silleen niinku hirvittää koko ajan, että mitä jos tää ei natsaa, mitä jos tää kaikki kusee, mitä jos tästä ei ikinä tuukkaa, tai mitä jos tää ei mene tästä enää isommaksi. Koska tällä hetkellä meistä paljon ostetaan sitä myös sitä potentiaalia, että tästä voi tulla se seuraava. Toki on jo näyttöjä siitä, että niinku selkeästi nytkin ollaan Jenkkien Active Rocks Chartserat 51 siellä, joka on varmaan korkeampi, mitä on 10 vuosia nähty, niin onhan se, on ne kovia juttuja, ja sitten on kaikki striimit ja noin lipunmyyntitilastot, mutta silti koko ajan siinä jo kaikki liikkeet, mitä me tehdään, esimerkiksi toi Nokia-areena nyt tai muut, lähdetään Jenkkeihin taas kiertämään, ne on aina riskejä. Niissä on aina riskejä, että tää voi loppua tähän. Tiedätkö, että bändi hajoaa siellä tai jollain flippaa päässä, koska se on ihan vitun rankkaa mennä siellä jollain hemmetin semmoisella minipakuulla tyyliin, mistä nukutte ja sitten painatte siellä niin kuin monta viikkoa putkeen 12 kilometriä kaukana himasta niin kuin toisella puolella palloa, niin se on aina riski. Ja sama toi keikka, mikä alettiin nyt myyntiin, niin se on helvetin monen taloudellinen riski laittaa tommonen niin kuin massiivinen arenakeikka ja vaan päättää, että meidän suosio riittää tohon. Ja sama juttu on niin kuin tyylleen kaikkien muidenkin keikkojen kanssa, mitä me laitetaan myyntiin, että niin kuin aina se on riski. Kyllähän se luo. Ja siis mun mielestä Dead Zone on niin kuin tavallaan semmoinen träkki silleen, että ollaan selkä vasten seinää, että nyt niin kuin tässä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin taistella. Teissä on jotenkin hirveän virkistävää se, että te myös sanotte sen suoraan, että miten innoissaan ja ylpeitä te olette asioista. Niin, no ehkä se on semmoista, ehkä siinä on paljon myös sitä, että tiedostaa sen, kuinka paljon on tehnyt duunia oikeasti niin kuin vuosia vääntänyt. Niin, että ei tämä itsestään tapahtunut. Että niin kuin monet tulee sanoa, tai just pari vuotta sitten kun Darkside tuli ja tuli hirveästi feimiä ja saavutettiin niin kuin varmaan isoimmat asiat, mitä on niin kuin siihen mennessä saavutettu, niin mä muistan monet, että tosta vaan jostain puskista tulee tommonen poikabändi, joka soittaa metallia ja sitten kaikki dikkaa yhtäkkiä striimaa, yhtäkkiä noissa Euroviisuista. Niin kuin ei se ole silleen yhtäkkiä, vaan siellä on niin kuin, ja ensinnäkään kukaan ei keksinyt sitä tavallaan sitä bändiä kuin me itse. Me keksittiin logo, me keksittiin nimi, me keksittiin genre, me ollaan tehty kaikki biisit itse. Kaikki, joka ikinen kuva, joka ikinen video on meidän itse käsikirjoittamassa. Koko NS-tuote, miten vitun rumaa sanaa sekin on tässä aspektissa, mutta se on kuitenkin bändi, biisi, artisti on tuote. Sano mitä sanot, mutta jos sä julkaiset sen musaa Spotifyhin tai CD-levylle tai YouTubeen tai Apple Musiciin, niin se on tuote. Ja me ollaan itse niin sanotusti tämä tuote niin luotu. Että ei tästä, ei me ei olla mikään industry plant tai tämmönen. Että se johtuu ehkä siitä, että se on meidän oma semmoinen Frankensteinin hirviö, mikä me ollaan kasattu. Niin, ja toki me uskotaan, että siinä on siis, puhutaan aina, että meillä on käynyt niin hyvät sägä. Että on monessa kohtaa on varmaan käynyt vähän sägää, mutta silleen, että jengi ei näe niitä, että meillä on käynyt myös tosi monessa kohtaa todella huonot sägä. Että meillä on käynyt huonoja sattumia käynyt, että isoja juttuja on ollut tulossa, mutta jostain syystä ne on peruuntunut. Ja tämmöiset, että se hyvän sägän minimointi tapahtuu sillä, että sä painat hulluna hommia. Hyvä että esimerkki. Sä tarvitse sitä sägää siihen niin paljon. Hyvä esimerkki tuli tuohon liittyen se, että esimerkiksi tämä meidän viimeisin Helsingin jäähallin keikka, joka oli nyt, siitä on vajaa vuosi sitten. Ja siinähän oli siis tosi lähellä. Tätä ei moni tajua, mutta niinku me oltiin jo myyty sinne 4500 lippua. Että se oli tosi hyvällä vauhdilla myymässä niinku se jäähalli silleen, niinku no ei nyt täyteen, mutta tosi hyvälle mallille. Kunnes me kuultiin, että se konserttijärjestäjä on mennyt konkurssiin. Ja siinä kohtaa, tätäkään moni ei tajua, mutta meillä meni siis
melkein 100 000 euroa lipputuloja valui niinku kaivoon. Siis konkurssin mustaa aukkoon katos ne rahat ja se oli silleen, että se oli heti tiedossa, että me ei ainakaan tulla saamaan penninjeniä siitä keikasta. Ja sitten toki, että meillä on iso kiertuehenkilökunta siellä, iso tuotanto, niin että kyllähän niille pitää kuitenkin sitten maksaa, niin että mistä maksetaan. Ja me oltiin vielä jossain losissa, meidän piti keskittyä levyyn tekemiseen, kun tämmöinen meteoriitti putosi taivaalta siihen. Niin, thank God Warner tuli ja pelasti ja niinku pakko sanoa, että se tehtiin 100% faneille se keikka. Ja niinku nyt on mahtavaa, että meillä on tällä kertaa niinku oikeasti vitun hyvät niinku järjestäjät tolle uudelle keikalle. Ja sen takia mä tavallaan niinku toivon, että jengi hiffaisi sen, että toi ei ole mikään semmoinen, että mennään vittu soittaa Nokia-arenalla ja sitten on taskut täynnä massia ja ollaan niinku vitun rokkitähtiä, vaan toi on niinku kaikki ihan hirveän väännön kautta, että noi saa tapahtua noi jutut. Että ne ei ole mitään sellaista pröystäilyä, vaan noi on niinku aidosti faneille vaan semmoista, että ottakaa tästä, että saatte nyt parasta, mitä voitte vaan toivoa. Nyt kun jo mainittiin fanit, niin puhutaan teidän faneista. Teillä on tosi intohimoisia faneja ja heitä on paljon. Ja mun mielestä se on jotenkin ihastuttavaa seurata, että miten tavallaan järjestäytyneitä teidän fanit on, ainakin somen perusteella. On paljon artisteja ja bändejä, jotka striimaa tosi paljon, mutta heillä ei ole ehkä semmoista niinku tosi suurta fanipohjaa. Mitä te ajattelette, että mikä on niinku teidän salaisuus, että minkä takia teille on kertynyt niin niinku intohimoisia faneja teidän niinku matkaa? Mä sanoisin, että aitous. Se aitous, mä uskon, että se on kahden tekijän summa on, että miten se on saanut synnytettyä tommoinen jopa fanaattisuus tuohon meidän musiikin ympärille. Ja se ei ole pelkästään Suomen juttu, sitä tapaa se on myös Euroopassa ihan samalla mallilla, että siellä tulee tyyppejä jonottaa jo päiviä ennen kuin keikka edes tapahtuu, niin ne on jonottamassa siellä. Ja sehän on aivan mahtava nähdä, että jollekin se meidän musa merkitsee niin paljon. Että mä uskon, että siinä osana on semmoinen, että siihen tuli vahingossa sellainen poikabändiefekti, mitä me ei todellakaan suunniteltu. Mutta siinä oli jotenkin, että meitä oli 6 jätkää, joka on aika paljon. Ja sitten kaikilla on aika aktiivinen osa siinä, miten se bändi toimii. Niin sitten siihen tuli semmoista poikabändimäisyyttä. Ja toinen juttu, että missä tällaista on nähty ennen tämän sortista fanitusta, niin ne on ollut sitten niitä 2000-luvun alun emo-bändejä, My Chemical Romance ja tämmöinen. Ja sitten me myös kumarretaan sinne päin. Meidän idolit, esikuvat on siellä. Niin sitten jotenkin näiden 2 maailman yhdistyminen, niin mä uskon, että se aiheutti siihen, että me syntyi tämmöinen aika fanaattinen kannatus, joka meidän ympärille, josta me ollaan toki tosi kiitollisia ja halutaan näille faneille myös antaa parasta musaa, parhaita keikkoja, parasta kontsaa, jos niin voin sanoa, että me kyllä pidetään heitä todella suuressa arvossa. Niin, onko poikabändi vähän niin kuin semmoinen, jotenkin pidetään rock-uskottavuuden kannalta niin kuin huonona sanana? Koska mä ajattelen, että poikabändi on vaikka Metallica on ollut joskus poikabändi. Tai Slipknot, kelaa nyt, siinä on kaikilla naamarit. Siis mun mielestä poikabändi, ja musta tuntuu, että Suomi on niinku pahimpia maita tuossa niinku puritanismissa. Mä en tiedä, että tätä sunkin ohjelmaa varmaan kuuntelee monet sellaiset ihmiset, jotka niinku sylkeä sanan Blind Channel päälle, että nyt on mitä kaupallista paskaa ja tällaista. Ja mä ymmärrän se ihan täysin, koska me ollaan tosi kunnianhimoisia ja me ollaan niinku tehty niin isoja juttuja, että niitä ei voi tehdä millään, tiedätkö, Kelan rahoilla. Ne pitää niinku oikeasti, ne on vitun isoja juttuja, ne maksaa saatanasti rahaa tehdä iso show. Poikabändin sana ehkä on samanlainen, että kun se on niin, tiedätkö, se assosioi semmoiseen, joko se assosioi Ysärin lopuun tai 2000-luvun Backstreet Boysiin, joka on aivan massiivinen pop-tuotanto, tiedätkö, sellainen niin kuin länsimainen jättituotanto, tai sitten se on tää K-pop, mikä on nyt niin kuin tosi iso, ja molemmat näitä puritanisteja ja metallipäitä, jotka käy siinä tuskassa, niin niitä niin kuin oksettaa suorastaan nuo sanat, mutta samalla, niin kuin sä itse sanoit, Metallica on poikabändi, Avenged Sevenfold on poikabändi, Slipknot on poikabändi, jos sä alat oikeasti miettiä, niitä kaikki jäseniä fanitetaan. Se niin kuin mun mielestä se sana on vaan ehkä saanut huonon viitan ylleen. Niin, no me ei muutenkaan ole pelätty tommosia vaikka poikabändisanaa. Toki se saattaa jollakin silleen metallipuritanistilla on alusta asti särähtänyt korvaa se, että me ollaan niinkö metallia soittava poikabändi ja sitten vielä pahempi on ollut välillä se, että me halutaan tehdä niinkö rockmusaa mainstreamisti. Niin se on myös semmoinen, mitä moni ihminen kavahtaa, mutta me ei todellakaan kavahdettu, koska me halutaan tehdä tätä. Ensinnäkin haluttiin tehdä työksemme, nyt me tehdään sitä työksemme ja nyt me halutaan tästä vielä mahdollisimman iso kansainvälisellä leveillä tästä bändistä. Niin sitten tommoset asiat kuin se mainstream ja poikabändi, niin ne vaan auttaa myymään tätä meidän tuotetta paljon paremmin, niin siksi me niitä hoetaan joka paikassa. Ja mä en myöskään usko sitä, että just sanot vaikka se auttaa myymään, niin oikein äkkiä sille alkaa oksettaa monia näitä rockpuritanisteja, mutta kai ihmiset tajuu sen, että jos sä haluut se sit on bändistä niin kuin suositun,
mehän eletään kuitenkin, me ei eletä kommunistisessa yhteiskunnassa, että meillä on niinku markkinatalous, niin senhän täytyy myydä lippuja, senhän täytyy striimata, jotta se voi mennä ylöspäin. Se Amerikan dösä ei kule pyhällä hengellä. Niin, pointtina on se, että niinku, se rockbändi, whatever, mitä se onkaan, kyllä mä väitän, että Dimmu Borgerikin, niin kyllä niilläkin on aika iso business siinä taustalla. Että vaikka kuin niinku uskottava ja puritanistista se olisi, niin kyllä siellä rahaa liikkuu. Ja siis mun mielestä tää on siistiä, että maailma on alkanut pikkuhiljaa suvaitsemaisemmaksi niin kuin tässäkin silleen, että jengi alkaa pikkuhiljaa sieltä niin kuin omista niistä poteroista, missä ollaan vaan silleen, että me haistaan pahalle, syödään makkaraa ja kuunnellaan jotain niin kuin äkäisintä metallia, mitä maailmasta löytyy. Että niin kuin tajuaa, että ei kun hetkinen, jos mä menen kattoo Blind Channelin, niin siellä onkin ihan vitu hyvä meininki. Tai mä menen kattoo Bring Me The Horizonin, jolla niilläkin on ihan vitu hyvä meininki ja vitu hieno show. Niin jengi alkaa pikkuhiljaa, tiedätkö, se semmoinen niin kuin genre-rajojen ja kaiken semmoisen niin kuin epäsuvaitsevaisuuden niin kuin mytty alkaa aukeamaan. Ja se on siistiä musta, koska se on tosi homeista. Semmoinen, niin kuin, tiedätkö, semmoinen niin kuin rajoitteneisuus kaikessa. Mä jotenkin ymmärrän sen silloin, kun ihminen on vaikka yläasteikäinen. Että on silleen niin kuin tietty juttu, että mä kuuntelen vaan heavy ja sen pitää olla tämmöistä tosi uskottavaa. Mutta mun mielestä se olisi aika surullista, että jos edelleen vaikka mä aikuisena ajattelisin samalla tavalla kuin 14-vuotias Nelli, että mun mielestä Justin Bieberin Baby ei voi olla hyvä kappale, vaikka se oli mun mielestä oikeasti hyvä kappale. Niin. Ja mun mielestä tuossa poikabändi-jutussa näkyy ehkä semmoinen samanlainen juttu. Ja sitten kun toi kohdistuu aika pitkälti, että teilläkin on tosi paljon nuoria mimmejä teidän faneina, niin tommoset, että mitä rokkipoliisit katsoo ylhäältä alas, tai myös muutkin kuin rokkipoliisit, niin ne aika usein on just nuorten mimmien fanittamia asioita. Tossa on paljon sitä niinku ihan oikeasti niinku naisvihaa. Siis semmoinen, mikä on istutettu niinku ihmisiä silleen, että niinku jotenkin nuoret tytöt fanittaa, niin se on semmoista niinku halveksuttua ja sille nauretaan. Mutta kela on nyt oikeasti, jos sä oot niinku 14-vuotias tai 15, 16, 17, whatever ikäinen nuori teini ja sä oot just kasvamassa aikuiseksi. Sitten tulee se bändi, joka puhuttelee sulle just sen. Vaikka me ollaan jo vajaa 30 äijiä, niin silti meillä on aika sama kelaa kuin niillä, niin se on vitu hieno. Ja siis mä en ymmärrä siis, ja mä myös toivoisin, että ne kaikki puritanistit, tää on hirveä blaastaa sinne rock-puritanista, että tää mun haastattelu, mutta mä toivoisin, että mä haastan ne tulemaan meidän Nokia-areenan keikalle. Mä lupaan, että ne lähtee sieltä hymyssä sojassa, että vittumasta noiden paidan. Mä lupaan. Jos ei dikkaa, niin sitten rockipois voi tulla vaikka pidättää meidät sen keikan jälkeen. Ja vielä piti just sanoa tuohon, että just se saattaa olla silleen vähän nuoremmilla, niin se voi olla, että se just oma musamaku on vielä just hakusessa, tai että sä oot tosi täysillä sitä, mitä sä oot. Jos sä dikkaat rap-musasta, niin sä oot tosi täysillä räppäri tai täysillä rockari. Mutta se on myös, että me oltiin lukioikäisiä, kun me toi bändi perustettiin, niin me koitettiin myös näitä rajoja lähteä ihan tietoisesti rikkomaan silleen, että mä tulin räppiporukoista, sitten kun pojilla oli rockibändit, ja sitten me vielä kaikki sanottiin näyttää jotenkin ihan Justin Bieberiltä, niin siinä oli komboa, mutta me tuotiin just silleen, ehkä koitettiin tehdä sitä ilmiöksi. Ei meistäkään, niin kuin sanotaanko, että samassa kaupungissa Oulussa, samassa lukiossakin, niin oli semmoisia sitten ehkä vähän perinteisempiä rockbändejä, jotka katsoi tosi pahalla sitä meidän sekoilua, eikä tykännyt yhtään. Mutta me nähtiin siinä ikään kuin sellaista tulevaisuutta. Ja se on tosi magea, että maailma on menossa siihen suuntaan. Mekin puhutaan näistä asioista sen takia isoa ääneen koko ajan. Mikä on niin kuin liikuttavinta tai jotenkin semmoinen asia, että mikä tulee ekana mieleen, että mitä teidän fanit on tehnyt? Mulla tuli mieleen, meillä oli Saksassa vikakeikka tuossa viime kevään rundilla ja sitten niinku vikan biisin aikana, se oli Thank You For The Pain, se oli Darksidein jälkeen vielä niinku vika enkora. Tämä oli hieno. Ne oli tehnyt semmosia kylttejä, me ei nähty niitä vielä sen keikan aikana, siellä oli varmaan olisiko ollut 500 ihmistä, saksalainen klubi, missä me soitettiin loppuun myyty Augsburg nimisessä kaupungissa. Ja se oli siis pienen porukan idea, että joku semmoinen ehkä 10 ihmistä tämän oli ideoinut ja jakanut sit muille, että ne oli tulostanut tällaisia lappuja. No siis saksalaisia faneja, mutta tulostanut valmiiksi ja sitten oli jakanut salaa siellä yleisössä, että pidä toi keikaajan piilossa toi lappu. Ja sitten me lähdettiin pois lavalta ja sitten me tultiin takaisin lavalle Encore-ajaksi. Se oli tämmöinen Thank You For The Pain-niminen kappale, mitä soitettiin. Niin se oli aika älytön kävellä takaisin siihen lavalle, kun ne oli sitten nostanut kaikki, että oliko Thank You Blind Channel vai mitähän se luki siinä lapussa. Niin sitten se oli täynnä niin kuin 500 tämmöistä lappua oli siinä, että ne halusi yllättää meidät tämmöisellä kiitoksella. Niin se oli kyllä aika semmoinen aika pysäyttävä tippalinssiin hetki. Se oli kyllä semmoinen hetki, että tajusin, että me ollaan kuitenkin, me ei olla Suomessa, me ollaan Saksassa ja meillä on tämmöinen fanbase täällä, niin se oli ihan vittu hullu. Niin ja toi on jotenkin hienoa. Mä olin just vähän aikaa sitten katsoa Louis Tomlinsonia tuossa Helsingin jäähallilla ja siellä oli tosi monta tuommoista faniprojektia. Ihmiset oli leikannut vaikka pieniä punaisia lappuja ja niin kuin jakoi niitä ja sanoi, että minkä biisin aikana laitetaan kännykän niin kuin salaman eteen, että tulee niin kuin koko jäähalli valaistuu punaiseksi ja muuta. Ja sitten sitä miettii, että miten kauhea duuni
niillä faneilla on järkkää tommosta. Ja et se ei kumminkaan heille tuota mitään muuta kuin sen ilon, minkä he näkee teidän kasvoilta. Sehän se on. No mutta se on tosi tommonen quid pro quo juttu, että me tehdään niitä biisejä, niin kyllä meille isoin tavallaan, mitä me voidaan saada sitä biisistä, niin ei se ole mikään, että me saadaan rahaa tilille tai me saadaan hulluna feimiä tai ei se lähtökohta ole ikinä ollut tuolla, vaan se on ollut, että me tehdään musaa ja sitten me mennään esittämään liveenä, niin sitten kun sä näet niiden ihmisten kasvolta, miten se biisi puhuttelee tai miten siellä tulee itku tai joku laulaa mukana tai huutaa ihan mielissään tanssiin, niin toihan se on se välitön palaute, että noi kaikki muut on tosi toissijaisia siihen ihmisten välisen niin kuin vuorovaikutuksen rinnalla. Mä ennen tätä haastattelua katoin varmaan 2 tuntia putkeen Blind Channel TikTokkeja. Ne on loistavia. Ne on loistavia ja siellä oli tosi paljon semmosia, että fanit sanoo, että te olette pelastanut heidän elämän. Se on ihan siis varmasti totta ja niin kuin voin kuvitella itseäni alle 20-vuotiaana nuorena teininä. No siis mulla oli varmaan vastaavia kokemuksia niin kuin Bring Me The Horizonin kanssa. Että siis se oli mulle niin iso bändi silleen, että niin kuin mä kuuntelin sitä musaa ja se auttoi mua. Varsinkin kun Sempiternalta tuli, niin se oli jotenkin niin kuin aivan niin kuin transsinomainen kokemus, miten se levy niin kuin puhutteli mua. Niin toki siis en voi niiden päähän päästä ja tiedä miten niistä tuntuu, mutta onhan se nyt ihan törkeä hienoa, että niin kuin jos oikeasti ollaan pystytty luomaan semmoinen taideteos tai teoksia, jotka pystyy auttamaan ihmisiä noin paljon. Mulle se oli My Chemical Romance, mä muistan, että se oli sama fiilis, että se on kans aika tuommoinen välitön palaute, että jos joku, kyllä se näkee aina joskus semmoista kylttiä vaikka, että You Saved My Life tai tämmöisiä, niin siitä tulee kyllä aika hyvä fiilis silleen, että onneksi on voinut auttaa, että jos meidän biisi on pystynyt puhuttelemaan silleen, että me kirjoitetaan se meidän musa on aika synkkää, siellä puhutaan diipeistä asioista ja ongelmista, mutta ehkä se mitä me halutaan just sanoa, että kun me kerrotaan omasta elämästä, niin sitten että jos joku kuuntelee sen biisin ja samaistuu siihen, niin ehkä se saisi semmoisen fiiliksen, että ei ole yksin. Mä ajattelen itse, että musiikki hienoimmillaan on semmoista, että ne lyriikat sanottaa mulle semmoisia tunteita ja ajatuksia, mitä mä en ehkä itse osaisi muodostaa. Joo, kyllä. Mä koitan lyriikan kirjoittajana lähestyä lyrikoita sitä kautta, että mä mietin aina, että mä koitan tehdä melkein jokaisen lainin, en aina onnistu siinä, mutta melkein jokaisen lainin mä koitan miettiä sitä kautta, että voisiko tää laini olla semmoinen, että joku voisi joskus ottaa tämän tatskana. Ja nyt niitä on itse asiassa nyt viime vuosien aikana, niitä on näkynyt hirveästi, että ihmiset tulee näyttämään tatuoituna niitä sanoja. Joskus pyytävät, että voiko kirjoittaa tämän lainin, että sen saa tatskaa. Niin sitten se on ollut mulla semmoinen lähestymistapa tähän meidän lyrikan kirjoittamiseen. Te olette puhunut myös siitä, että teidän faneja on pilkattu ja kiusattu ihan vaan Blind Channel-fanina olemisesta. Osaatteko te yhtään ajatella, että mistä se johtuu tai mistä se kumpuaa? Mä uskon, että siinä on pienemmässä roolissa vähän semmoinen samanlainen, kun puhuttiin vaikka tästä sanat aikaisemmin, että Justin Bieberin Baby ei voi nyt sun mielestä joskus olla hyvä biisi, vaan siksi, että Justin Bieber, että meihin liittyy varsinkin vielä pari vuotta sitten, niin meihin liittyy, ehkä edelleen liittyy vähän semmoinen, että me ei olla pelkästään rockbändi, semmoinen altsumusaa soittava bändi, vaan siinä oli tämmöinen ilmiö. Ja se ilmiö sitten, kun se on joka paikassa ja siitä tulee joka tuutista, niin se on luonnollinen reaktio, että se alkaa jotakin ihmisiä sitten ärsyttää. Että se tuommoinen saturaatio tapahtuu luonnollisesti, mutta sitten se on just, että mitä jotkut nuoret saattaa siihen reagoida, niin se on sitten inhottavaa, että sitten aletaan sättimään tämmöisiä, jotka Blind Channelia kuuntelee tai näin. Me ollaan tosi vahvasti oltu aina kaikkia kiusaamista vastaan ja ei tykätä siitä ollenkaan, että pitäisi antaa. Meille esimerkiksi on ihan sama myös toiseen suuntaan, että jos joku ei tykkää Blind Channelista, niin sitten meitä ei tarvitse kuunnella, sitten voi kuunnella jotain muuta ja ihmistä ei myöskään saisi kiusata siitä, että tykkää Blind Channelista, niin samalla lailla, jos joku meistä diggaa ihan hulluna, niin se on hänen ja kavereidensa ihan oma asia. Niin jo, ja sitten mä uskon, että siihen liittyy paljon toi myös naisviha, että varsinkin niinku sanotaan, että ehkä mua vähän vanhempien tai mun ikäisten, niinku varsinkin miesten, semmoinen sisäänkirjoittu ongelma, että teinityttöjen fanittaminen nähdään semmoisena nolona tai semmoisena vähän niinku alennuksena, että miten tuo, mitä noi näkee tuossa, mitä järkeä tuossa on. Ja okei, jos ajatellaan, että jos olisi vaikka nuoria jäbiä, jotka fanittaa jotakin jääkiekkojoukkoa, että menee katsoa johonkin urheilubaariin, tiedätkö, jotain NFL ja juo kaljaa, niin no sille vittu kova bro, että se on semmoinen niinku
tietynlainen toksinen maskulinismi, mikä siinä on myös tosi paljon mukana ja sitä kautta naisvihaa nuoria tyttöjä kohtaan, jonka mä siis ihan täysin voin sanoa, että toi on yksi suurimpia syitä, miksi teinityttöjä, jotka fanittaa tämän bändiä, on aina pidetty alemmassa arvossaan. Ja miksi ajatellaan haukkumaan sanan, että sanotaan, että se Blind Channel on vaan semmoinen teinityttöjä fanittama bändi, niin vittu niin ollaankin. Miksi se on meistä todella magea juttu. Eikä toka edes totta, toi on Suomessa totta. Silleen, niin kuin, että jos me mennään Saksaan tai Britteihin tai Jenkkeihin, niin meidän keikoilla kaikki voi tulla katsoa. Esimerkiksi ensi keväänä niin voi tulla katsoa meitä Eurooppaan, ainakin Saksaan, missä siellä on vajaa 2000 metallipäätä keikalla ja pittipyöriä. Mä voin sanoa, että siitä yleisöstä 50 ellei 60% on niinku nuoria jäbiä, jotka ei todellakaan ajattele, että Blind Channel on niinku teinityttöjen bändi. Ja edelleenkään mä en tarkoita tota haukkumaan sanana, mutta ne tiedostaa sen, että me ollaan esim. Euroopassa, Jenkeissä ja Briteissä, me ollaan täysin niinku valtavirran sivussa uiva vaihtoehto metallibändi, joka painii samassa sarjassa Electric Cowboyn, Bring Me The Horizonin, Bad Omensin, Asking Alexandrian, kaikkien näiden kanssa. Ja meidän kuuntelijat isolta osin Spotifyssa on myös tollaista yleisöä. Mutta Suomessa, koska me ollaan valtavirta-ilmiö, jonka kaikki tietää kadulla nimeltä vähintään, ja me tullaan isoissa medioissa vastaan, niin on helppo blastaa, että en mä voi mennä tuskas katsoa Blind Channelia, kun se on teinityttöjen bändi. Silleen, että niinku, mitä vittua, se on sun ongelma, se ei ole meidän ongelma, se ei ole kenenkään mun ongelma. Eikä niiden teinityttöjä, niin. Vaan se on ihan tuo huutelija oma ongelma. Niin, eikö toi vähän semmoinen klassikko, että jos miehet on karjumassa jalkapallopelissä, niin se on kannattamista. Mutta jos teinitytöt kiljuu Taylor Swiftin keikalla, niin se on vähän semmoista hysteeristä ja niinku emotionaalisesti epävakaata toimintaa. Jep. Siis toi ihan täysin, ja siis mun mielestä niinku se on ehkä se on pikkuhiljaa karistumassa poissa ja niinku toivotaan, että maailma menisi vaan. Musta siitä on hyviä merkkejä, että maailma olisi menossa parempaan suuntaan, mutta paljon työtä on kyllä vielä tehtävänä senkin suhteen. Et niinku ei me olla ikinä silleen niinku, ehkä me ollaan jotain uuden sukupolven rock-ihmisiä sitten, että me ei tavallaan olla niinku ajateltu tota uskottavuustekijää niin paljon koskaan, että niinku semmonen. Kyllä meitä on siis, jengi huutelee vitun homoksi ja muuta tuolla jatkuvasti silleen niin kuin halventavassa sävyssä ja niin kuin keikoilla koko ajan Suomessa plästätään mutta me ollaan vaan silleen, mitä vittua, että jos toi on niin kuin sun mielestä haukkumaan sana, niin vittu kasvat tähän päivään. Ja sit samalla just toi, siis mun mielestä pahin on toi siis naisviha, mikä niin kuin noihin teinityttöihin kohdistuu, että se on vaan niin kuin, tekis välillä mieli, että se alkaa blastaa jollekin tyypille ihan täysin, mutta sit kun ei me voida, kun me ei haluta, että sä nousta, tai mä oon varsinkin niin otsikkoherkkä tyyppi, niin sit mun pitää olla aika niin kuin varuilla, niin varsinkin somessa, että vaan vastaa minkä väärää. Vielä yksi aihe faneista. Kun mä olin tässä mun TikTok-tutkintaretkellä, niin teidän fanithan tekee myös teistä inspiroituneena TikTokkeja ja on fanitilejä, piirustuksia. Ja sit mun mielestä fanittamisessa aina se niinku oma ihana tasonsa on siinä vaiheessa, kun se bändi inspiroi niin paljon, että aletaan kirjoittaa fanfictioneita. Oh yeah. Mä en ole tonne asti mennyt, että mä kävin niitä jollain rundilla joskus lukemassa silloin, kun niitä oli tosi paljon. Et siellä oli aika hurjaa settiä ja sitten oli ihan viihdyttävääkin. Se oli yhden semmoinen, kun rundillahan on välillä aika tylsää, sä joudut vaan istumaan bussissa, sulla on pitkiä siirtymiä. Ja siellä me joskus, ei me nyt hirveästi oikeasti, ei me sukellettu siihen maailmaan, mutta me tsekattiin muutama tämmönen ja ne oli ihan viihdyttäviä. Ja mun mielestä muutenkin, mä olisin hirveästi tykkään jakaa, että jos joku tekee vaikka piirustuksia meistä tai jonkinlaisia taideteoksia, niin mä pyrin niitä jakamaan tosi paljon, koska rakastan taidetta kaikissa muodoissaan. Ja sitten se on aika hienoa, että jos me ollaan tehty vaikka biisi tai me ollaan tehty mitä ikinä, on se merchandisea tai mitä ikinä, niin sitten, että se inspiraatio ikään kuin leviää, että tolleen inspiraatio lisääntyy, se on lisääntyvä luonnonvara, että sitten se inspiroi jotakin toisia, että se on tosi mahtava juttu, just näin. Aleksi tekee semmoista Twitch-striimiä ja sinne joku kommentoi, että se on vittu vuoden verran tehnyt itse animoinut musiikkivideota. Mä näin sen pätkän, se oli ihan vittu hullu. Meillä on semmoinen biisi kuin Autopsy, johon me ei tehty musavideota koskaan, koska meillä ei ollut oikein aikaa siihen. Mutta me sanottiin joskus, että me oltaisiin haluttu nähdä tosta video. Niin nyt joku semmoista brittityyppi, joka on sitten animoinut vuoden verran ja on tekemässä tällaista musavideota siihen Autopsy-biisiin, niin tuo on niinku aina kans aivan hirveän hieno nähdä. Ja ne on esimerkiksi semmoisia, mitä mä pyrin jakamaan tosi paljon, koska mä ilahdun tosi paljon, kun mä näen jotakin, että joku on käyttänyt aikaa, että se on piirtänyt meidän bändistä tai meidän logossa tai mistä ikinä, niin se on piirtänyt jonkun kuvan, niin se on myös tosi mageeta. Ja niitä on kiva saada myös meet and greet -jutuissa, niin sitten kun fanit tuo meille tämmöisiä, että jotakin itse tekemäänsä, ja meidän musiikki on innottanut tekemään jotakin, niin se on musta aina tosi mahtavaa. On se sitten vaikka se olisi pelkkä TikTok, niin se on ihan, niitäkin on kyllä iloina. Matkalla tänne niin katseltiin niitä läpi ja naureskeltiin, että onpa mahtavia.